Moi vaan. Tänään mä oikein keksi mitään, mitä mä tänään voisin kuvata. Mutta tuli vaan mieleen, että voisin itse kertoa teille, että mä näin yhden eilen. Tuossa kun teatteriporukan kanssa käytiin iltaa viettämässä, niin siinä rautatieasemaa ohi kävellessä mä huomasin, että ei hitto on se. Mä näin apurulaa. Että jos apurulaat katsot tätä, niin terveisiä sinne. Sä oot hieno mies. Kerta kaikkiaan. Oli hienoa keskustella sun kanssa ja pölistä näistä. Mutta mä oon kyllä haaveillut, että mä tapaisin livenä ampurulaa. Ja täytyy sanoa, että se oli ehkä yksi illan kohokohdista kyllä ever. Mutta me ei piti jatkaa matkaa, kun se teatteriporukan kanssa niin odotti mua siinä. Mutta toivottavasti nähdään uudestaan ja törmäillään. Huomiseen!